No niin, tänään puhutaan lonkan koukista ja lihaksista ja niiden tärkeydestä alaselkävaivoissa. Eli lonkan koukista ja lihassa sijaitsee täällä vatsan puolella, lähtee täältä selkänikamista, alaselän nikamista ja päätyy tuonne reiteen. Ja näiden tehtävä on sanansa mukaisesti nostaa lonkka koukkuun. Ja tämä on erittäin yleinen ongelma muun muassa urheilijoilla, jääkiekon pelaajilla, pyöräilijöillä, jotka käyttää paljon näitä lonkankoukistajan lihaksia, mutta myöskin istumatyöntekijöillä, auton kuljettajilla ja muita, niin erittäin yleinen ongelma. Ja se mitä se aiheuttaa, tämä lonkankoukistajien liiallinen kireys on yleensä alaselkäkipu ja pitkässä juoksussa myöskin kuluttaa lonkkaniveliä, aiheuttaa polvia ja muita alaraajaongelmia. Ja tämä ongelma ilmenee yleensä sillä tavalla, että ihmisen on vaikea nousta istumasta ylös, aamulla on vaikea laittaa sukkaa jalkaan ja se pikkuhiljaa tekee sen, että lantio kiertyy eteenpäin ja alkaa kuluttamaan täältä nikamien välistä näitä rustoja ja nämä ristinivelet tulee yleensä suureksi ongelmaksi. Ja tämä hoito on siten tärkeää, että meidän täytyy venyttää lonkan koukistajan lihaksia, mutta myöskin näiden ristinivelten ja alaselän nikamien nivelten liikkuvuus täytyy normalisoida kiropraktisella hoidolla.